Hyvät naiset ja herrat, Suomen Idols-historian toinen Idols-voittaja on täällä meidän keskellämme. Hyvät naiset ja herrat, Ilkka Jääskeläinen, tervetuloa! Morjesta, morjesta. Sä oot aika pitkä. Joo. Siitä se johtuu tämä tenori-soundi, että kyllä, korkealla on korkeammat äänet. Tietenkin, voi ette koeta tajua. Sulla pitäisi nostaa tuon taikapetterin olkapäälle varmaan. Sitten onnistus, joo, kyllä. Hei, sä olit aikanaan mukana siinä hirmussa rumpassa, mikä tuolla suuressa julkisuudessa on. Mistä sä puhut? Tarkoitat tämä Idolsista. Se oli mun veli. Ei, hyvänä aika, tuolla velipoika. No ne teki mulle tämän jipo. Kyllä säkin rumpassa olit mukana. Voi että mä en kattonut tota. No niin. No niin, terve. Pojat sanoivat, että niin, terve Ilkka. Moro. Onks nyt varma, että... Joo, eli kysymys, olin rumpassa. Tässä julkisuusrumpassysteemissä mukana, mitä jäi käteen sieltä? Mä en tiedä, jääkö mistään mitään käteen. Että vaikka kävis töissä, niin nehän raha tehtiin tuhlata ja siis että... Muistoja jäi käteen, titteli jäi käteen. Näihin ei ole siis valmistautunut etukäteen, niin kuin huomaatte mun vastauksesta. Sitten myöskin kokemuksia, että tiedän nytten esimerkiksi, että minkälaista ammattia haluaa ja minkälaista en halua ja minkälaista musiikkia haluaa laulaa ja tälläin. Niin, semmoisia ainakin. Viisastui siis. Joo. Viisastuit ja lähdit kuitenkin etsimään hakemaan normaalia ammattia. Joo. Eli luokan opettajaksi valmistui jossain vaiheessa, että lapset varokaa vaan. Taikapetteri ei auta teitä. Ilkka tulee, joo. Niin, sä teit levyjä, ne myi ihan hyvin silloin. Ja oliko siinä sitten vähän semmoista, että se juttu, mitä sulle tarjottiin, ei ollut niinku Ilkan juttu? En mä tiedä, tiesikö Ilkka sitä itsekään, mutta niin, joo, siis sillain oli justiin, että ehdotettiin erilaisia levyjä. Ne ei käynyt mulle silloin ja sitten muutenkin olin hyvin tyytyväinen, että pääsin siihen tavalliseen arkeen takaisin. Eli en mitenkään pahoillani ollut siitä, että se jäi se homma. Mutta nyt pitkästä aikaa siis laulan enemmän kuin yhden tai kaksi biisiä missään, että olkaa armollisia. Ja mä otin nämä kaksi jätkää mukaan, kun me ajateltiin kokeilla, jossain pitää kokeilla, että minkälaista laulaa yhdessä. Ja lähditte heti Kangasalan kriittiseen ja paljon hyvää kuuleen yleisön eteen. Se on rohkeutta. Se on rohkeutta. Mites vielä viimeisenä kysymyksenä. Sulla on kuitenkin tuo laululahja annettu ja iskelmän maailma ja tanssipaikat ei sua saaneet. Onko sulla käynyt mielessä, että jos Jumalalla olisi sulle sun äänelle vähän duunia jatkossa enemmänkin? On se mielessä käynyt, joo, mutta mä en osaa sanoa. Mä oon odotellut niin sopivia lauluja viimeiset vuodet, että ihan oikeastikin, että mitkä sopivat laulut keksin, niin kyllä mä sitten joskus levy voin tehdä, että sillä lailla mä oon ajatellut. Ja nyt me ollaan tänään tuossa muutama laulu suomennettukin Heikinkaan, niin, ja sillä lailla otettu hyviä sävelmiä ja suomennettu niitä. Niin ehkä niitä pikkuhiljaa rupeaa löytyä niitä hyviä lauluja. Niin tätä varten siis, että ensimmäistä kertaa esitetään täällä muutamia biisejä. Wow. Mikäs on bändin nimi? Tän? Ei ole kyllä tosiaan nimeä, koska ei sitä kannata tehdä, koska mä voin potkia noin vielä pois. Että. No sanotaan nyt sitten vaikka, että Ilkka and the Boys. Tervetuloa ja laulakaa me. Niin mä ehdotin kyllä reeneissä, että Ilkka ja enkelipojat, niin kyllähän ne aina yhdet enkelit voi potkia pois, ja joku Pekka-enkeli voi olla tilalle taika-enkelipetterin kanssa. Saatiin kolmanneksi meidän lapsuuden idoli. Se on Viia lauluyhtyeessä, kun me fanitettiin Viiaa, kun me oltiin jotain 12-vuotiaita. Joo, eli lapsuuden leikkikaveri ja lapsuuden idoli. Kuinka moni on Viiaa kuunnellut joskus? Siellä on käsiä. No niin, terkkuja. En mä tiedä kummalta ja kelle, mutta Tapsa on täällä myös tänään. Aloitellaan. Kun olo tyhjä sisimpääni vaivaa, kun huolet painaa
mieltä hämärtää. Voin silloin vain hiljaisena ottaa kätesi kosketusta lempeää. Sä annat voiman nousta yli vuorten. Sä voiman annat tällä myrskyssä. Vahva oon mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen. Tää sydän lyö vain suurta ikävää, kun silloin saavut vierelleni hiljaa. Voin ikuisuuteen nähdä valoisaa. Sä annat voiman nousta yli vuorten. Et oo koskaan saanut tietää ennen tätä päivää, että rakastan. Hyväksyä en mä voinut, anteeksi antoa virheistä. Mä tiedän, että tarvitsen sun rakkauttasi, tarvitsen. Mä vaikka kauas kulkisin, niin tiedän, että sua mä tarvitsen. Aion tulla luokse uudelleen.
Itsekseni joskus mietin, minkä vuoksi kaiken silloin hylkäsin. Kai ottaa joskus täytyy etäisyyttä nähdäkseen. Mä tiedän, että tarvitsen sun rakkauttasi, tarvitsen mä vaikka kauas kulkisin.